sen takia pitää käydä ulkomailla. Kyllähän me käydään. Kyllähän te käytte, vaikka ette sanonut. Onko Costa del Solilla yhtäkään rantaa, missä suomalainen ei olisi käynyt? Ei vittu ole. Silti kun sinne mennään, niin aina kaikki etsii silleen, että olisiko tässä se Niemen kärki, kun ei ole muita. Kattokaa, ei ole muita suomalaisia. Tässä nyt ollaan täällä. Sitten kuuluu se yksi huuto siellä. Täällähän se hiekkaranta on. Eikä siinä mitään. Kyllä mä tykkään suomalaisista ja olla suomalainen. Mut kun tiedätkö, siellä on koko perhe mukana. Tiedätkö, sinne tulee se? Tiedätkö se pikku Timo? Tiedättekö? Tiedätkö se rantarousku? Tiedättekö se vittumainen pikku poika? Tiedätkö se lapsi, joka on siinä vaiheessa ikään, joka puhuu kaiken ääneen, mitä se tekee? Tiedättekö se? Kato äiti, mulla on jalat! Äiti! Kato, koko ranta tietää, että mä menen täällä. Kato äiti! Kato, ei mua kiinnostaa, että te olette tehnyt puoli vuotta töitä ja päästä tänne 4 päivää. Kato! Äiti! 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 No nyt sä kuulit. Katoppa, mä menen täällä. Oho, mä kävelin ton mieheilin. Mä luulin, että se oli hiekkakasa. Mahtavaa! Kyllä mäkin tykkään lapsista, mutta älkää vittu ottako niitä mukaan. Hei. Ne on pakettimatkoja. Niistä tulee hotelli mukana, jätätte ne sinne. Sinne niin lasten altaaseen matalaan päähän, ei haittaa mitään. Ei ne huku sinne. Kyllä, siellä annatte olla vuoden pari, tuutte takaisin puhua espanjaa. Miettikää nyt, mikä meriitti täälläkin jumalisesti Lapissa yhtäkkiä, kun mopoautolla Timo kurvaa tohon pihaan. Are we go secret wedding? It's a rainbow, rainbow, I said. Are we go wakers, a waker, rainbow, rainbow, and a cow, and a wama, wama! Voin sanoa, että... Voin sanoa, että on muutama Pirkko rivissä siinä. Ja pari Hannuakin, mutta ei se mitään.